Aloitan sanomalla kiitos, Lauri. Sait itsesi puhuttua juuri Helsingin geriatrien esitelmän pitäjäksi näistä asioista. Nyt, hyvät ystävät, mennään eteenpäin ja esittelen varmuudeksi itseni, jos täällä on joku, joka ei ollut aamupäivällä. Siis mun nimi on Harriet Finnesoveri ja mun näkökulmani tähän asiaan on tiimin näkökulma ja ne kysymykset, joita esitit tai sanoit, on itse asiassa tämän esityksen pohjana. Mä jatkan siitä, mitä mä aamulla puhuin, tästä suunnittelusta, tunnistamisesta, oireiden eliminoimisesta. Ja mä käytän tässä pohjana niitä ohjeistuksia, vähän käypää hoitoa ja näitä, mitä meillä niin yleisesti tiedossa on. Ja lähdetään koko tämän puolen tunnin rupeaman ajattelu siltä pohjalta, että itse asiassa vaikka meistä jokainen henkilönä sitoutuu sen kuolevan kuolinprosessiin ja sen elämän loppuvaiheen hoitoon, me ollaan aina tiimi. Kukaan meistä ei ole hänen äärellänsä 24 tuntia vuorokaudessa kahden viikon ajan, niin kuin Lauri tuossa esimerkkinä kertoi. Me aina vaihdetaan viestikapulaa jonkun kanssa ja miten tästä voisi ajatella? No, mä nappasin tähän Etenen suosituksista, jotka on hyviä olla olemassa. Tämän suoran sitaatin, että ensinnäkin Etene ottaa selkeästi kantaa siihen, että iäkkään tulee saada kuolla siellä, missä hän on. Se on kannanotto näihin siirtoihin, että jos asia on tiedossa, niin sille on vahva peruste tukea meidän osaamista siellä, missä me ollaan töissä, ilman että näihin turhiin asiakassiirtoihin joudutaan. Siis totta kai on tarpeellisia asiakassiirtoja. Meidän potilaalla asiakkaalla voi olla esimerkiksi semmoinen kipu, että sitä ei saa hallintaan, jolloin niin kuin mietitään sellainen toimenpide, jota meillä ei kyetä suorittamaan, ja sitten se suoritetaan jossain poliklinikalla esimerkiksi. Onhan näitäkin. Mutta silloin, kun siitä siirrosta ei ole mitään hyötyä, niin siihen ei pitäisi ryhtyä. Ja mä otin tuon Etenen lauseen tuohon sen takia, että sallitaan luonnollinen kuolema on jotenkin hirveän hyvä ilmaisu, jota voi käyttää, kun näitä linjauksia tehdään. Mutta että jos me ajatellaan, että yhä useampi tulevaisuudessa kuolee kotona tai palvelutalossa, niin nyt miten me toimitaan? Ja totta kai muistutuksena vielä nämä RAIN suunnitteluasiat, jotka on olemassa siellä, mutta ei pelkästään sitä, että mitä me tehdään, vaan miten me tehdään se, mikä me tehdään. Että keneltä tulee aloite tämän suunnittelun tekoon? Jos se tulee hoitohenkilöstöltä ja ajatellaan, että hyvänä ohjeena, mitä Lauri esitti tuossa, että 3 kuukauden kuluessa siitä, kun se henkilö on tullut, niin nämä linjaukset on tehty. Ja jos niitä linjauksia ajatellaan niin, että siinä on vaikka ne 4 porrasta, jossa on tämä aktiivinen, kuratiivinen hoito ja viimeisenä siinä portaalla on tämä saattohoito, niin kun me otetaan nämä asiat tästä elämän loppuvaiheesta esiin, niin sillä on hyvin paljon merkitystä, miten me otetaan se esiin, ettei synny sitä pelkoa, että no niin, nyt äitini muutti tänne ja nyt ne rupeaa sitä kuolettamaan, joka voi syntyä henkilöllä itselläänkin, että heti puhutaan kuolemasta, kun mä muutin tänne. Että syntyy se kuvio siitä, että minut kuullaan, minun tarpeeni arvioidaan ja minun kanssani keskustellaan kaikesta. Ja tämä kulkee tämä keskustelun tapa hyvin eri lailla eri ihmisillä, koska me ollaan kaikki niin hirveän erilaisia, että siinä täytyy vähän sonderata. Näin. No sitten mennään siihen tunnistamiseen, josta yleisellä tasolla puhuttiin aikaisemmin. Niin tässä oli itse asiassa tässä Laurin esityksessä aika paljon niitä elementtejä, joita haluan kaivaa vähän syvemmältä, että koska ohjataan lääkärille. Että jos tämä on tiimityötä, niin kuin tämä on tiimityötä, niin ei se lääkäri asu siellä paikalla. Lääkäri tulee 1 viikossa tai 2 kertaa viikossa tai jotenkin muuten sovittuina aikoina. Ja silloin hoitajan vastuulle jää niin
kuolevien potilaiden kohdalta kuin kaikkien muidenkin potilaiden kohdalta, että miten minä käytän sen 2 tuntia, jonka se lääkäri on mun käytettävissä. Ja siitä näkökulmasta myös tietysti, että joutuu miettimään, mitkä on niin akuutteja asioita, että niihin täytyy puuttua, mitkä on sellaisia, jotka kohta akutisoituu ja kriisiytyy, ellei niihin puututa. Ja sitten mitkä on sellaisia, että nyt kirjoissa ja kansissa lukee, että asiakkaalle pitää tehdä hoidon arviointi niin ja niin monen kuukauden välein. Ja mitkä sieltä poimitaan? No, kaikkia näitä ei voida avata, mutta avataan se, että silloin kun eletään sitä elämän loppuvaihetta, niin koska me ohjattaisiin lääkärille. Ja tässä on nyt tämä aamupäivällä esitetty HYKSin neliportainen kaavio, jossa voidaan ajatella niin, että nyt tuohon 4 päällekkäiseen palkkiin on koottu koko se sairauksien ja toimintakyvyn summa. Siellä on sekä se indeksisairaus, se voi olla muistisairaus, se voi olla aivohalvaus, se voi olla mielenterveyssairaus, joku psykiatrinen, se voi olla tietenkin ihan mitä vaan, mutta tuohon päälle on koottu sitten kaikki ne muutkin sairaudet, että siellä on sitten ne lonkkakulmat ja sappikivet ja kaikki muutkin ajateltuna. Ja nyt ajatellaan nämä niin, että tässä on kokonaisuus ajateltu. Niin kyllähän se niin kulkee, että nuo mittarit on munkin mielestäni hyviä ja se tapa, jonka Lauri tuossa esitti, niin se aika hyvin kulkee tähän kuvioon, että meidän täytyy ainakin ottaa huomioon tämä terveydentilan vakaus. Meidän täytyy ainakin ottaa huomioon se ADL, se toimintakyky, ja tuossa viimeisenä pitäisi lukea kognitio, mutta siinä on vahingossa terveydentilan vakaus toiseen kertaan, eli se kognitio. Ne on niin kuin vähintään ne asiat, jotka otetaan huomioon. Ja jos me ajatellaan, että sairauksien summaa ajatellaan, niin nämä tämmöiset parannettavissa olevat henkilöt, niin näiden valtaosa on siellä avohoidossa. Meillä on joitakin olemassa ja erityisesti näitä psykiatrisia löytyy tällaisia klustereita eri puolilla. No jos olet asumispalveluissa psykiatrisen sairauden, esimerkiksi skitsofrenian vuoksi, niin kyllä siinä usein on kognition vajausta mukana ja nämä henkilöt saattaa jäädä siitä CPS-mittarista kiinni. Ja silloin on tärkeää, että katsoo näiden mittareiden taakse ja erityisesti CPS-mittareiden taakse, mitkä diagnoosit heiluttaa sitä CPS-mittaria, kun mietitään tätä linjaamista ja elämän loppuvaiheen löytämistä. No yleensähän ne, jotka meille tulee, niin on niitä, jotka valtaosa näistä ympärivuorokautisen hoidon asiakkaista ja iso osa tietenkin näistä kotihoidon asiakkaistakin kuuluu tähän ryhmään. Ja se hitaasti kuolemaan johtava sairaus voi olla luonteeltaan tietysti hyvin monimuotoinen ja siihen voi liittyä erilaisia oireita. Että pelkästään se, että meillä on se hidas sairaus, pitää sisällään suuret vaateet sille kommunikaatiolle, joka meillä tiimissä on. No ketkä ohjataan lääkärille näistä? Viimeistään silloin, kun saattohoidosta puhutaan, niin itse ottaisin keskustelun kohteeksi ne henkilöt, joiden ADL on 5-6, joiden CPS on 5-6 ja CHESS on isompi kuin 3. Tämä on mun ajatus. Ja oli hauska nähdä tuosta kaaviosta ja raportista, osastoraportista, että Laurilla on ajatukset kulkenut samaan malliin. Mutta että sanon tuossa, että viimeistään, ja mikä tätä kakkua heiluttaa, niin kyllä sitä heiluttaa toi CHESS. Jos terveydentilan vakaus, jos se rupeaa näkymään, että päivittäisessä voinnissa on vaihtelua ja tulee useasti puheeksi, että tarvitsisiko tämä henkilö jotakin muuta, niin se noukitaan se ihminen sieltä jonon perältä ja näytetään seuraavan kerran lääkärille, kun lääkäri on siellä. Ja nyt mä oon ottanut tästä tietokannasta tällaisia oireita ja erilaisia ilmiöitä,
joita voidaan vähän miettiä, että kuinka usein niitä tapahtuu ja mitä tämä, mitä mä tässä nyt sanon, niin tarkoittaa käytännössä. Esimerkiksi. Jos me lähdetään siitä, että mehän hoidetaan näitä meidän asiakkaita ja potilaita. Ja silloin kun puhutaan vanhoista ihmisistä, niin tämä geriatrian semmoinen niin kuin peruslause on etsi muutosta. Jos me niin kuin ajatellaan, että jos viimeisenä saisi sanoa tai ensimmäisenä yhden lauseen jollekin kuulijakunnalle, että mikä geriatriassa, mikä vanhojen ihmisten hoitamisessa on tärkeää, se on se muutos. Ja usein niin, että jos se on semmoinen niin kuin vähän nopeahko muutos. Hitaat muutokset voi olla vanhenemista tai niitä hitaita sairauksia, mutta semmoiset nopeahkot muutokset, katso niitä. Ja nyt mä otin tuosta tietokannasta niin, että tässä on niin kuin kaikille vähän evästä. KH on kotihoito, PT on palveluasuminen, tehostettu palveluasuminen, VK on vanhainkoti ja TK on terveyskeskuksen pitkäaikaisosasto. Ja mä katsoin noita prosenttiosuuksia, että miltä ne näyttää. Ensimmäinen on se, että onko toimintakyky huonontunut jollain lailla. Ja tämä, minkä saa raista suoraan ilman analyysiä, on se, että ADL on huonontunut 3 kuukauden aikana. Niin kotihoidossa tämä ADL niin kuin nopea huononnaminen toimii aika hyvin, jos ajattelee 3 kuukauden aikana. Me kuitenkin voidaan ajatella siinä arjessa viikon aikana, ei se silloin 16%, se on pienempi se huononeman muutos. Me liikutaan pienemmissä prosenteissa. Ja siellä pelittää varmasti ihan hyvin, niitä ei ole pilvinpimein niitä ihmisiä, jotka pitää muiden ohi noukkia lääkärille. Palvelutalossa ja vanhainkodissa nuo luvut on isompia, mutta totta kai, jos me ajatellaan, että me mietitään, että mitä viimeisen viikon aikana esimerkiksi tapahtui, niin ne on silloin pienempiä. Kognition muutokset kotihoidossa on pienempiä tietenkin. Siellä on vähemmän CPS-3 ylittäviä asiakkaita ja siellä on eniten 40% niitä, joilla on CPS-0. Mutta palvelutalous vanhainkodissa ja terveyskeskuksissa se kognition muutos, niitäkin on paljon. Ja sitten, jos katsotaan näitä, mitkä oli kuoleman ennusmerkkejä, joita pitäisi huomioida, tahaton painonlasku, tuo 4. pallukka, ne on pienempiä lukuja. Käytösoireen huononeminen, joka oli yksi huonon ennusteen ennusmerkki siinä aamuisessa esityksessä, niin niidenkin prosenttiluvut on aika suuria. Ja nyt kun katsotaan tätä muutosta, niin se toivehan olisi sellainen, että kun asiakas tulee meidän huomaan, niin hänelle tehdään tosi perusteellinen ja huolella kaikilta, koko tiimin, kaikkien osapuolien tekemä arviointi, jossa tämä ihminen on itse mukana. Ja sitten se arviointi, jos mikään ei muutu, näitä muutoksia ei ole, sen arvioinnin avulla se kantaa meitä pitemmälle. Ja sitä työaikaa pitäisi voida kohdentaa niihin ihmisiin, joissa tämä muutos on. No seuraavaksi mä katsoin sitten sen, että onko nämä kaikki muutokset esimerkiksi samassa ihmisessä vai miltä tämä voisi näyttää, niin se näyttää tältä, että jos katsotaan näistä tekijöistä, mitkä tähän on otettu, yksi tai useampi, että yhdellä henkilöllä on yksi tai useampi näistä ilmiöistä, niin tuo kotihoidon 16% pysyy aika lailla paikoillansa, mutta palvelutalossa niitä on enemmän, joilla 3 kuukauden aikana on yksi tai useampi näitä oireita. Viikkoa kohti, jos oletetaan, niitä tulee suurin piirtein saman verran, no arviot on tuossa alimmalla rivillä. Ei ole mahdotonta asiakaskunnassa ottaa toisten ohi 5% asiakkaista. Ne voi poimia sille lääkärille katsoa. Eli nämä saattaisi toimia, nämä. No katsotaanpa sitten samaa asiaa, hetkinen tuolla. Samaa asiaa vähän toisesta näkökulmasta, että minkä takia. No jos me katsotaan 2 alempaa pallukkaa tässä, niin mä oon ottanut tähän sairaalasta tulleet, jotka on 3 kuukauden aikana ollut sairaalahoidossa ja jotka on 3 kuukauden aikana ollut päivystyspoliklinikalla, niin nämä ei ole nyt kuolevia henkilöitä, vaan nämä on ylipäänsä kaikkia niitä, joiden kanssa nämä kuolevan ihmisen tarpeet kilpailee. Nyt me ajatellaan sitä, että siellä elämän loppuvaiheessa hänelle tehdään tilaa ja hän
pääsee siihen lääkärin arvioon, joiden kanssa hän kilpailee, niin itse asiassa kaikista niistä asiakkaista, kotihoidon asiakkaat, jos lähdetään alhaalta ylös, niin ne on kaikkein useimmin käynyt viimeisen 3 kuukauden aikana päivystyspoliklinikalla, ja samoin heillä on sairaalajakso ollut taustalla viimeisen 3 kuukauden aikana. Nyt voidaan tietenkin ajatella, että sairaalasta saattaa tulla kotihoidon asiakkaaksi, että sitä pitää vähän katsoa, ja katoin nekin luvut. Mutta että nämä luvut on aika paljon pienempiä, ja toi ensimmäinen rivi itse asiassa kuvaa sitä, että minkä takia meidän pitää niinku huomioida noi sairaalassa käyneet ja poliklinikalla käyneet. No sen takia tietysti, että meidänhän täytyy löytää ne ihmiset ennen kuin he joutuu sinne päivystyspoliklinikalle ja ennen kuin heille tulee sairaalajakso. Meidän pitäisi kyetä tarttumaan tähän asiaan siinä vaiheessa, kun ne ensimmäiset merkit tästä terveydentilan epävakaudesta tulee. Ja sitten jos osoittautuu, että ne merkit on sellaisia, jotka liittyy siihen, kliinisesti arvioidaan, lääkäri, hoitajat keskustelee keskenään, toteaa, että nämä liittyy siihen elämänkaaren loppuvaiheen alkamiseen, niin silloin ryhdytään hoitotoimenpiteisiin sen sijasta, että ihmetellään enää niitä diagnooseja. Ja tämä kärsimystä aiheuttavien oireiden eliminoiminen, vaikka totta kai se kuuluu kaikille meidän hoidossa oleville, niin otin nyt tuossa kuitenkin erikseen vielä tämän käypähoitosuosituksen ohjeen, joka mielestäni on formuloitu aika hyvin. Ja vaikka siinä puhutaankin syöpäpotilaista, niin kuitenkin nämä tavallisimmat oireet on tässäkin listattu, ja muistisairaiden tavallisimmista oireista puhuttiin viimeeksi. Ja ajattelin, että puretaas noita vähän, että mitä me ajatellaan siitä, jos tämä muutos on muutamasta 5% 10% esimerkiksi viikon aikana näillä ihmisillä, niin jo sen RAI-arvion tekemisen pitäisi herättää täällä se kyky havainnoida niitä ihmisiä ja huomata ne oireet, joita 1,5 vuoden välein joka tapauksessa katsotaan. Ja silloin ne ilmiöt, jotka nähdään, niin sitten sen miettiminen, että voisiko ne johtua ne oireet kivusta, voisiko ne johtua jostakin muusta epämukavuudesta, ahdistuksesta. Ja sitten sen lääkärin ei tarvitse seisoa käsilipassa siinä vuoteen vieressä tai olla siellä kotona, hoitotyön keinoihin voi tarttua heti. Ja silloin sen huomioiminen, että me tein tätä ja tätä, auttoiko se vai eikö se auttanut. Kysy havainnoi kirjaa, jotta muutkin ne tiimin jäsenet osaa omalta osaltaan havainnoida niitä samoja asioita ja kirjata. Jossain toisessa työvuorossa saattaa mennä ohi se asia, minkä te olette huomannut. Että se on ylhäällä ja te osaatte viestittää siitä jatkossa. Ja tämä on tässäkin esityksessä siltä varalta, että kipukäyttäytymisen havainnointi, mutta yhtä lailla tämä käyttäytyminen, joka kipukäyttäytymiseksi tässä määrätään, voi olla muunkinlaisen epämukavuuden takana. Sen ei tarvitse olla sitä kipua, se voi olla myös muuta. Se voi olla kutinaa, se voi olla pahoinvointia, se voi olla hengenahdistusta. Ja te RAIn kanssa kirjaatte näitäkin oireita. Ja nyt käydään läpi vähän mitä noissa ohjeissa sanotaan, ei välttämättä ihan kaikkea, mutta mä haluan joitakin näitä kommentoida. Esimerkiksi käypähoitosuosituksessa kaikki nuo punaisella kirjatut, mihin on otettu kantaa, niin ne, jossa on punaista tässä vasemmassa palkissa, niin ne löytyy sieltä RAI-arvioista, ja itse asiassa jokaisen tässä salissa olijan luulisia pitäisi olla kokenut näiden asioiden arvioja. No mitä niistä sanotaan? Mä ensimmäiseksi ottaisin itse asiassa puheeksi tämän pahoinvointiummetusripulikombinaation. Tämä on sellainen hoitajien, pitkäaikaishoidon hoitajien valtavan suuri osaamisalue. Ja
erityisesti tässä ummetus ja ripuli on sellaisia, mitä osataan tehdä, ja siellä raissa ei puhuta suolitukoksesta, mutta siellä puhutaan ulosteen pakkautumisesta. Ja me ollaan nähty, että kuntouttavan hoidon lisääntyminen, näiden psyykelääkkeiden vähentäminen ja ylipäänsä se hoitotyön osaaminen, mikä tämän RAIn myötä on tullut näkyväksi, on myöskin vähentänyt tätä ulosteen pakkautumista laitoshoidossa ja pitkäaikaisessa ympärivuorokautisessa hoidossa muutenkin. Mutta mä haluan nostaa tuolta tämän pahoinvoinnin esimerkiksi sen takia, että tässä saattohoitokirjallisuudessa puhutaan usein haloperidolin eli serenaasen, haloperiini, millä nimellä se nyt onkin, käytöstä tässä loppuvaiheessa nimenomaan tämän pahoinvoinnin hoitamiseen. Ja täältä nousee muitakin sellaisia sairauksia, sellaisia lääkeryhmiä, voimakkaita antikolinergiaa, jotka kuuluu kuolevan potilaan hoitoon aina joissakin tilanteissa. Ja joita me ollaan 15 vuotta opeteltu, että vanhainkodeissa ei käytetä ja palvelutaloissa ei käytetä. Ja sen takia tässä on niin kuin kaksi asiaa, jossa me astutaan tavallaan seuraavalle portaalle siinä meidän toiminnassa, että me lyödään tämä tiimityö tiiviimmin yhteen, mitä se aikaisemmin on ollut. Ja linjataan nämä saattohoidon alkamiset huolellisesti sen lääkärin kanssa yhteen ja koitetaan löytää se vaihe, jossa ne kuolinprosessit todella oikeasti alkaa, koska silloin kaikki keinot on sallittuja ja meidän ei tarvitse enää miettiä, että mikä on sellaista lääkettä, joka nyt vanhuksille sopii tai on sopimatta. Me voidaan vaan miettiä sitä, mikä helpottaa hänen oireitaan. Ja mä tarkoitan tuossa esimerkiksi sitä, että jos ihmiselle tulee hankala ummetus ja hänellä on paljon elinaikaa jäljellä, niin me mielellään annetaan sellaisia lääkkeitä, jotka on vanhuksille sopivia, jos hänellä on ripuli vanhukselle sopivia. Ja jos hänellä on pahoinvointia, me otetaan siitä lääkevalikoimasta, joka on vanhukselle sopivaa. Mutta jos me tullaan tähän elämän aivan loppuvaiheeseen, niin me joudutaan harkitsemaan sitä, että no mitä sitten, jos hän on sekavampi, kunhan hän on kivuton. Me joudutaan punnitsemaan näitä asioita keskenään. Ja kun te luette näitä ohjeita, mitä täällä sanotaan, niin oikeastaan lähes jokainen näistä käypähoitosuosituksenkin ohjeista on sellaisia, jossa kun huolellisesti katsoo, voi joutua niin kuin ristiriitatilanteeseen sen kanssa, että mikä on oikein. Ja silloin, kun se on tehty huolella se saattohoitopäätös, niin on helpompi päättää, miten minä tässä asiassa toimin. Ja siinä ottaa ne mittarit. No, nielemisongelmista, mä väittäisin sillä tavalla, että ainakin muistisairauteen kuoleminen tässä maassa on tämän syömisen ja syöttämisen suhteen kuitenkin melko hyvällä tolalla. Meillä käytetään hyvin vähän näitä putkia ja letkuja, ja meillä pyritään auttamaan ja tukemaan sitä ihmisen syömistä loppuun saakka. Mutta täällä ohjeessa on paljon sellaista pientä vinkkiä, josta on hyötyä. Kivusta kannattaa puhua erikseen, mutta että näistäkin, jos te luette kirjallisuutta maailmalta ja saattohoidosta, niin hyvin nopeasti ja herkästi puhutaan morfiinista, mutta että meillä on käytössä useimmin oksikodoni kuin morfiini ja myös niin, että meillä on aika hyvä osaaminen näiden kipulaastareiden hoidossa ja iäkkäät ihmiset, hyvin hauraatkin ihmiset ja muistisairaat ihmiset kestää niitä kipulaastareita aika hyvin. Ja silloin niin kuin voidaan ajatella niin, että tämä meidän henkilöstö, joista 70% on lähihoitajia, itse asiassa meillä on hyvät edellytykset käyttää näitä lääkkeitä, mutta että ne pitää tietenkin sopia siinä tiimissä ja sen asiakkaan kanssa, kuinka niitä käytetään ja toimia myöskin niin kuin kurinalaisesti siinä tilanteessa.
No yskästä mä en halua puhua sen kummempaa, mutta että se, minkä haluaisin nostaa tässä, joka kuuluu tähän samaan keskusteluun, niin yskästä oireina ja näin, niin mä haluaisin korostaa sitä, että näistä yskänlääkkeistä harvoin siinä loppuvaiheessa on hyötyä, mutta se, minkä varmaan olette nähnyt joko laitoksessa tai palveluasumissa kuolevilla, on se runsas liman eritys, joka välillä voi olla niin, että sen kanssa on aivan ihmeissään. Sitä limaa tulee ovista ja ikkunoista ja tuntuu, että se ihminen kuolee siihen ja mitä sen kanssa tehdään. Niin täällä ohjeistussa puhutaan näistä voimakkaista antikolinergeistä, joka siinä vaiheessa, kun ollaan ihan siinä kuolemisen tilanteessa, niinä viimeisinä päivinä, niin kaikki ne ohjeet, mitä me ollaan antikolinergeistä puhuttu, ne voi heittää pois ja käyttää niitä limaa hillitseviä. Mutta kyllähän me ollaan paljon käytetty ja käytetään myöskin imemistä, ja niitäkin laitteita on olemassa ja saatavilla. Huomasin vaan tuossa meidän yhteisessä PASE-hankkeessa, että se imu ei ole ehkä joka paikassa yhtä yleisesti käytettyä. Mutta näistä antikolinergeistä mä sanoisin vielä, että niinku niiden riskeistä, että nämä tehokkaasti liman eritystä hillitsevät lääkkeet, joiden mekanismi perustuu siihen antikolinergiseen vaikutukseen, niin siinä samalla kaikkien vanhojen miesten pissa menee ummelle, koska se rakko ei sen jälkeen enää toimi. Tämä pitää muistaa ottaa huomioon. Voi olla, että sen takia joutuu pistämään katetrin. Ja silloin, riippuu siitä, jos elämän aika on vuorokausi jäljellä, niin ehkä ei ehkä sitä virtsaakaan niin kauheasti erity. Mutta se täytyy ottaa huomioon. Voi joutua pistämään katetrin. Kumpi on parempi? Onko se kuitenkin pienempi paha olla se katetri ja hyvä kivuhoito, kun se, että se lima seilaa jokaisella hengenvedolla niin, että on huono olo. Nämä pitää miettiä yksilöllisesti, mutta mä edelleen haluan korostaa sitä, että silloin kun ollaan siinä kuolemisen prosessissa, niin kaikki keinot, jotka helpottaa sitä ihmistä, on sallittua. No sitten ihan muutama sana tuosta kuivumisesta. Se nälkä ja janohan on niitä asioita, jotka omaisten kanssa tulee puheeksi ja jotka myös ahdistaa meitä. Kuoliko se ihminen nälkään? Mitä tälle asia? Kuoliko hän janoon? Niin siinä nyrkkisääntö, että janoon ja nälkään mielellään ei kukaan kuolisi, mutta sen sijaan aliravitsemukseen ja kuivumaan voi kuolla, kunhan se on oireeton. Ja näissä ohjeissa niin kun nostetaan hyvin esille sitä myös, että esimerkiksi isotoninen kuivuma, jossa veren vesi- ja suolatasapaino keskenään säilyy siinä samassa tilanteessa, mitä se on silloinkin, kun ei ole janoa, niin on yleensä helppo ja siunauksellinen asia, koska ihminen ei kärsi janosta, vaikka hän kuivuukin. Tässä tullaan siihen samaan asiaan, mitä puhuttiin aamupäivällä, mitä nyt potilaalta kannattaa kysyä. Häntä kannattaa havainnoida ja sitten koittaa siltä avulta päätellä. Mutta siitä ei pidä ahdistua, että se henkilö laihtuu tai että se ihminen on kuiva. Ja sitten mennään vähän eteenpäin. Tämän mä haluaisin nostaa erikseen esiin, tämän masennuksen täältä. Raissa on sekä kotihoidon raissa että laitoshoidon raissa on A-sta G-hen kysymykset erilaisista masennuksen ja ahdistuksen oireista. Sitä mittaria, sitä DRS voi käyttää hyväksi, mutta tässä tilanteessa paljon parempia on ne oireet, kun te pyritte katsomaan ja me pyritään onko tämä ihminen, vaikuttaako hän kivulialta, onko hän vetäytyykö hän sitä kipukäyttäytymistä, itkeekö hän, valittaako hän. Otetaan näitä asioita esiin. Ja sitten omaisista ja läheisistä lopuksi, niin mä en nyt ulota tätä tällä kertaa näihin omaisiin, mutta mulla on sellainen hytinä, että me puhutaan kuolemasta toistekin ja mennään asiasta niin kuin vähän syvemmälle. Laki sanoo, että me huolehditaan niiden meidän hoidettavien tarpeesta, mutta on ihan selvää, että meidän tehtävä on huolehtia myös omaisten ja läheisten tarpeesta ja se on. He jää elämään, se henkilö, joka kuolee. Me otetaan nämä mukaan ja että he on osa meidän tiimiä. Ja sitten mä haluaisin koota tätä asiaa sillä tavalla, että tämä on
ei pelkästään hoitajien tiimiä siinä hoitotilanteessa, vaan tämä on eri ammattiryhmien välistä yhteistyötä. Tähän voi kuulua pappi ja tähän voi kuulua myöskin lääkäri tietenkin, mutta tähän voi kuulua myöskin fysioterapeutti. Ja se, että me huolehditaan myöskin toinen toisistamme, ei se ole niin sanottu, että tiimin jäsenet jaksaa kantaa niitä oireita ja sitä ahdistusta tai tuskaa, joka omaisilla on tai joka sillä kuolevalla on. Meidän pitää huolehtia myös toisistamme. Ja sitten lääkärin se isoin asia on siinä, että hän riittävän selkeästi kirjaa sinne papereihin, missä me mennään, ja antaa sen tuen muille. Jos mä näitä nyt vedän yhteen, niin ensinnäkin tietysti tämä, mistä mä nyt jankuttanut käyttää, on tiimityötä. Ja sitten se, että se RAIN apu on itse asiassa se hyvin tehty ensimmäinen suunnitelma ja sen päivitykset. Ja sitten siinä muutamien viikkojen tai päivien sisällä tapahtuvassa toiminnassa, niin käytetään tukena niitä edellisiä mittareita, mitä on ollut. Siinä ei tarvitse ruveta mittaamaan, kun siinä prosessissa ollaan, mutta sen sijaan, jos on opittu havainnoimaan, joka on koko sen RAIN tarkoitus, että me osataan nähdä ihmistä, me nähdään jo ovelta ihmisistä, kun heidät kärrätään sisään, miten jotkut mittarit näyttää ja mitä meidän pitäisi tehdä, että me käytetään tätä kykyä hyväksi. Ja se läsnäolo ja se turvallisuus. Ja sitten mä tähän kohtaan haluaisin sen sanoa, että on vakavasti sitä mieltä, että kuolemasta pitää puhua ja erityisesti hoitotiimin pitää puhua kuolemasta. Mutta hoitotiimin pitää jaksaa senkin yli, että se asiakas ei halua puhua kuolemasta. Iäkkäät ei välttämättä halua puhua siitä kuolemasta. Heidän omaisensa ei välttämättä halua puhua kuolemasta. Mutta jos se sieltä tulee, että me jaksetaan kiireettä olla läsnä, ja silloin kuunnella, kun he haluaa sen asian sanoa. Ja siinä avoimet kysymykset auttaa todella paljon. Me tunnistetaan, me hoidetaan, me ei ylihoideta, ja kaikki helpottavaa on sallittua. Tässä seminaarissa me ollaan puhuttu hyvin vähän lääkkeettömistä hoidoista, mutta sekin on sellainen asia, jota kannattaisi koska. Ja se kosketus on usein niin tärkeä. Noin. Kiitos. Kiitos Harriet. Olisiko Harrietille kysymyksiä tai kommentteja? Olkaa ihan rauhassa, kahvia kyllä riittää, ei se häviä mihinkään sieltä. Olisin kysynyt, kun olen ammattihenkilö, mutta myös toisessa roolissa, eli läheisenä, että mitä palliatiivinen hoito Alzheimer-potilaalla käytännössä tarkoittaa? Tarkoittaako se sitä, että ne valtavan kalliit noi muistilaastarilääkitykset lopetetaan, kun mitään ei selvästi tapahdu ja sairaus etenee omia aikojaan? Kyllä nyt panit niin pahan. Tämä on ihan oikein sellainen selvittämisen paikka meidän näillä iäkkäillä ihmisillä, että koska ne pitäisi lopettaa. Ja mä tahallani en tarttunut tähän, kun mä ajattelin, että puhuttaisiin näistä oireista, mutta tämä on kokonainen kapitteli, joka koskee ei muistilääkkeitä, se koskee näitä pieniä asalääkkeitä, se koskee niitä kolesterolilääkkeitä, se koskee näitä mitä tahansa muuta tämmöistä preventiivistä hoitoa. Se, voidaan ajatella, että se koskee diabeteslääkkeitä silloin, kun se sokeritaso ei ole kauhean korkealla, elinvaurioita ei kerkeä tapahtua, niitä ei välttämättä tarvitse käyttää. Tämä on kokonainen nuotan köysi asioita, jotka kannattaa lopettaa. Ja nyt mä sen verran sanon, jos Lauri haluaa kommentoida, niin mielellään sunkin näkemykset esiin. Mä sen verran sanon noista muistilääkkeistä, että henkilökohtaisesti mä oon nähnyt ihmisiä, jotka niin kuin, jos CPS:nä ajatellaan, niin on vitosta
Ja kun lopetat sen muistilääkkeen, ne menee ihan sekaisin. Ja sitten kun pannaan se takaisin, niin me ei saadakaan sitä. Ja sekaisilla mä tarkoitan sitä, että rupeaa itkemään, ei enää osaa sitäkään vähän, minkä osas. Ja sitten kun pannaan lääkettä vähän takaisin, niin se ihminen ei kestäkään sitä lääkettä. Ja tämmöisten niin kuin näkeminen panee varomaan. Ja tästä ei ole niin kuin selvää sellaista tutkimusnäyttöä, että nyt tässä kohdassa se muistilääke pitäisi lopettaa. Ja mun paras ymmärrys, joka mulla tällä hetkellä on, mutta mä ajattelin, että ennen kuin mä menen eläkkeelle, niin ton mä vielä selvitän, että se on niin kuin näin. Mutta paras ymmärrys, mikä mulla on tästä asiasta, niin on se, että jos tullaan siihen tulokseen, että niin kuin hoitajat on sitä mieltä, lääkäri on sitä mieltä, omaiset on sitä mieltä, että alaspäin mennään ja siinä on tapahtunut joku nytkähdys ja ruvetaan miettimään sitä lääkkeen lopettamista, niin älkää lopettako sitä seinään tarkoitan. Lopettakaa se vähitellen ja laastarihan on siitä kiva, että vaikka kielletään, niin se voi pilkkoa pienemmiksi ja pienemmiksi palasiksi, mutta lopettakaa se niin kuin lopettaisitte jonkun rauhoittavan bentson, että monta, jos sitä on käytetty monta vuotta, niin varatkaa sille monta viikkoa. Ja jos te huomaatte, että jossain kohtaa tapahtuu nytkähdys huonompaa, lopettakaa se lopettaminen siihen, ettei käy niin kuin mulle on käynyt, kun mä oon luullut, että tästä ei ole enää mitään hyötyä ja sitten mä oon pilannut sen ihmisen loppuelämän. Mutta tarkkaa ei ole, että joudutte yksilöllisesti sen viettimään, kunnes joku tämänkin asian tutkii. Hyvä kysymys oli, erinomainen kysymys. Täällä olisi vielä yksi kysymys, ihan nopea. Onko nopea? Yritän olla nopea. Edustan nyt ympärivuorokautistehostettua palveluasumista täällä Helsingissä ja olen osastonhoitajana siellä. Ja nyt mua kovasti puhutteli tämä tiimityöasia tässä, mistä puhuitte. Ja nyt jos oikein ymmärsin, niin oikeastaan tämän koko tiimityön perustana on nyt se vastuuhoitajan työ, eli että hän tekee sen raja-arvioinnin ja häntä siinä tukee se moniammatillinen tiimi, joka meillä on siellä omassa työyhteisössä. Mutta ymmärtääkö meidän tiimit, jotka on vaikka palvelutaloissa, että he kuuluvat osaksi tällaista isompaa tiimiä ja että miten me saadaan niin kuin tämmöinen tiimityö onnistuun, koska nyt mä ainakin ajattelin, että meillä on siinä kuolemaa hoitamassa kotisairaalat, kaupungin sairaalat, siellä on se hoidon, sitten vielä lääkäri tulee niin kuin tästä palvelualueen lääkäri, eli hänkään ei ole siellä niin kuin palvelutalossa meidän henkilökuntaa. Miten tämä onnistuu, tämä kuoleman hoitaminen tiimityönä, kun se on abstrakti se tiimi? Joo, toikin on erinomaisen hyvä kysymys ja nyt mun täytyy sanoa, että mä voin vastata tähän vaan Helsingin osalta, mutta että tätä varten on perustettu työryhmä, jonka viimeinen kokous, jossa mä oon ollut mukana, oli keskiviikkona ja jossa pohdittiin just tota asiaa, kuinka tämä pitää organisoida niin, että me ollaan kaikki mukana siinä ja tätä kannattaa muidenkin paikkakuntalaisten miettiä, koska sitten kun se hätätilanne tulee, niin se vastuuhoitajan pitää tietää, kenen puoleen se kääntyy ja että ne, joiden puoleen käännytään, itsekin ymmärtää, minkä tiimin osasia se on. Helsingin osalta on ajatus, että nämä kirjat kirjoitetaan siihen yhteiseen käyttöoppaaseen tai suunnitelmaan, joka on lääkärien ja hoitohenkilöstön välinen asia, mutta että tästä tulee jonkinnäköinen GLYK-työryhmän muistio ja ohjeistus. Mutta tärkeä kysymys on. Joo, kiitos. Ja nyt päästän ihmiset kahvitauolle.